Heippa veisun heiluvilles! Mennään seuraavaksi tsekkaamaan Ovo Casino. Tää saittihan on tosiaan käännetty suomeksi. Asiakaspalvelu palvelee Lontoon murteella ja voitot ne ovat verovapaita täysin. Rahansiirtotapoja on riittävästi, niin kuin tuosta kuvasta näkyy, joten ihan toimivasta paketista pitäisi näiden osalta olla kysymys. Tämä Ovo Casino on tosiaan eroaa monella tapaa muista kasinoista. Ensinnäkin nämä pelaajat, kaikki uudet pelaajat siis saavat 8 euroa pelirahaa ilman talletusta, ja ensitalletusbonuskin on hyvä, eli 100% jopa 1000 euroon saakka. Kierrätysvaatimus, se on kohtuullisen alhainen, eli 40-kertainen, joten niin kuin sanottu, niin bonariosasto on täällä poikkeuksellisen hyvä. Jotta tämän bonuksen itselleen saa, niin pitää painaa tämmöistä nappia sen bonuksen yhteydessä. Ja huomioitava on tosiaan myöskin se, että bonusehdossa mainitaan lisäksi, että bonuksen onnistuneen kierrätyksen jälkeen hyvitetään oikean rahan tilille aina se summa, jonka alun perin sait bonusta. Eli tämä tarkoittaa sitä, eli esimerkiksi jos sait vaikka 100 euroa bonusta ja kierrätyksen jälkeen sun tilillä on 30 euroa, niin Ovo Casino hyvittää sun pelitilille tässäkin tapauksessa 100 euroa. Ja saitti tarjoaa noin 350 slottia ja valikoima sisältää ainoastaan Novomaticin ja NetEntin pelejä. Ja tämä peliala on selkeä, pelejä voi ryhmitellä muun muassa valmistajittain ja Live Casino täältä ilmeisesti kuitenkin puuttuu, joten siitä pieni miinus ehdottomasti. Käytettävyys ennakkotietojen perusteella ehkä vähän heikkoa ja englanninkielistä asiakaspalvelua ilmeisesti saa odotella aika pitkäänkin, mutta sitten taas vastaavasti kotiutukset toimii erittäin nopeasti tuntien sisällä sitä kotiutuspyynnöstä. Ja kokonaisuutena, jos voi sanoa, niin kyseessä ihan kiinnostava sivusto kaikin puolin, joka tosiaan tarjoaa hyvät bonukset uusille pelaajille. Kuitenkin tämä käytettävyys, pelivalikoima, aspa, ne voisi olla pikkasen paremmalla tasolla, mutta käydään itse katsomassa, miten tämä asia on, eli nettikasino.com, sieltä löytyy jälleen tarvittavat linkit ynnä muut, niin mennään katsomaan, miltä Ovo Casino oikein näyttää. No niin, olemme saaneet rekisteröitymisen sekä myöskin talletuksen tehtyä, ja peliaula näyttää kaikkien pelin osalta tältä, eli tulee mieleen vähän, kun meet tuonne turkkilaispizzeria ja tilaat 10 täytteen pizza, ja tässä on vähän semmoinen samanlainen fiilis, eli jos listaat kaikki pelit, niin se on vähän turhaa, koska mä en ainakaan löydä täältä yhtään mitään. Tää on niinku melkoinen oksennus. Ja suomennokset, jos mennään niihin, niin hyvin mielenkiintoisia. Eli I Feel Lucky on suomennettu tuntuu onnekkaalta. No joo, miksipäs ei voi toimiakin, mutta suoratetaan taas nyt näitä slotteja. Mä haluan NetEntin pelit ja okei, täällä pystyy näköjään vieläkin pienemmäksi laittamaan. Eli nyt näyttää aika mielenkiintoiselta, mutta katsotaan tuolta, saaks täältä muuten laitettua? Joo, okei, alright. Elikkä tää nyt on ilmeisesti se kaikkein selkein tapa jaotella näitä pelejä, mutta täältä löytyy nää NetEntin slotit, jotenka käydään etsimässä. Muutenhan tää sivusto oikeasti toimii ihan hyvin, ei mitään niinku pahaa sanottavaa siitä. Rekisteröityminen, talletus, kaikki toimii nopeasti, ei mitään ongelmaa ja tosiaan muutenhan tää on ihan toimiva, mutta tää peliaula oikeasti on semmonen, mistä mä en tykkää, ei voi muuta sanoa. Ja myöskin tosiaan se asia, mikä täältä puuttuu, niin Live Casino, ja yksi asia, mikä meikäläistä tosiaan ärsyttää, niin vetsipuoli puuttuu kokonaan, eli myöskään vedonlyöntipuolta ei Ovo Casinolta löydy. Mutta käydään testaamassa, miten nämä slotit toimii. No niin, ja katsotaanpas miltä näyttää hei tämän slotin bonuspeli, eli please press start, painetamassa starttia sieltä. Eli saatiin tosiaan 3 kappaletta näitä kirjoja, tarkoittaa sitä, että saatiin freespinnejä 10 kappaletta. Pelaillaan nämä tästä nyt ehdottomasti pois alta. Ja toivotaan, että näille nyt jotakin voittoja saadaan. Lisää kirjoja tulee. Ei huonolta näytä. Eli 10 freespinnejä lisää. Meillä on 20 ilmaiskierrosta näköjään nyt sitten pyöritettävänä, joten pistetään homma rullaamaan ja katsotaan, jos saadaan muutama voitto. Niin kuin tässä näköjään muutama euro on tullutkin ihan kivasti. Mutta Puko Fraa, ehdottomasti voin lämpimästi suositella slottia, näköjään voittoja tulee. No niin, ei huonolta näytä, eli päästiin pelaamaan bonuspeliä tässä, eli saatiin itse asiassa 20 ilmaiskierrosta. Ja näköjään tosiaan nämä symbolit, mitä tämä kone arpoo tuossa bonuspelin alkaessa, eli meidän tapauksessa mä näitä jatketaan bonuskierrosten pyörättämistä, ja nyt tulee aika hyvin rahaa nimittäin. Eli toi bonussymboli näköjään, sitä kautta näköjään tulee noin rivit täyteen, vaikea selittää, mutta niin kuin itse näette, niin homma toimii ja peitto heiluu aika helvetin hyvin tällä hetkellä. Mutta
Niin. Ei mitään, niin kuin kuvasta näkyy, niin ainakin tämä kone on meidän kohdallamme erittäin hyvin anto päällä, joten voi lämpimästi suositella kyllä kaikille, käykää kokeilemassa. Niin kuin sanottu, niin saittihan ei tosiaan pelivalikoimaa hirveästi tarjoa, mutta niin kuin sanottu, niin Novomaticin NetEntin peleistä semmoinen 350 kappaletta löytyy, jotenka pelattavaa varmasti on kaikille riittävästi. Alright, ja nyt ollaan saatu noin 1 000 000 freespinniä tässä pyöritettyä, tai oikeastaan tarkemmin 40. Voittoja 369, ei huono, sanoisi Jorma Uotinen. Jotenka niin toivon ainakin, että käytte kokeilemassa Book of Ra-nimistä peliä, nimittäin ainakin meikäläisen kohdalla oli aika hyvin anto päällä. Ja bonusrahoilla myöskin tätä peliä pystyy pelaamaan, jotenka ei muuta kuin peli onnea kaikille ja pelailemisiin. Morjensta, morjensta.